Lepysille vielä tuon kiekon ja sitten tulee Hertel takaa. Hertel suojaa kiekkoa, häntä nostelee kuitenkin sen seinälle Murphy. Kiekko pysyy siellä kulmauksessa ja tosiaan nythän annetaan aika kauan pelata. Vähänkin kiekko on näkyvissä, niin kauan siellä painitaan ja sitten sitä painii Lepys kiekon. Hakee toiselle puolelle, siellä on puolustaja Andrei Vitasek. Vitasek nousee ja kiekko pomppii siihen USA-maalin edustalle. Sitten pääsee Goodrow-tilanteeseen, mutta huono purku, Sobotka ampuu. Ja Thomas katselee, että missä on kiekko, se on pelissä. Ja se on yhdysvaltalaispelaajalla. Joka tapauksessa tsekkipelaaja on siellä jään pinnassa. Loukkaantuneena nähdäkseni se on Sobotka. Ja sitten vihelletään peli poikki. Vladimir Sobotka, se on pelaaja, joka on siellä jään pinnassa, saa iskun niskaansa nähtävästi. Vähän kylmää laitetaan siihen. Ja katsotaan, millaisesta tilanteesta se oikein syntyy. Se tulee tässä näin. Siellä se näkyy kuvaruudun vasemmassa reunassa aikamoinen törmäys. Siellä on Abdelkader törmää Sobotkaan, kun tässä ihmettelee Tuomas, että missä se musta oikein on, ja se pomppii sinne keskellä. Sitten eipä näy tässä kuvassa tuo törmäys, missä Sobotka ja Abdelkader törmäävät tosi voimakkaasti yhteen. Ja siellä nähtävästi niska retkahtaa vähän Sobotkalla. Kaveri kuitenkin pystyssä ja tietää mitä päivä on. Näyttääkin silleen, että pystyy myöskin ottelua jatkamaan. Vladimir Sobotka St. Louisissa 61 peliä NHL:ssä viime kaudella 9+24 menee kuitenkin pikkasen huilimaan ja katsotaan mikä on hänen jatkonsa tässä ottelussa. Tuossa se näkyy se tilanne kyllä tarkalleen. Tässä näin tulee kyllä aika rajusti päähän. Todella kovaa. Nyt se näkyy hyvin. Justin Abdelkader tulee ja nyt varmasti sitten tuomarit katsovat, olipa sittenkin hurjan näköinen tilanne. Abdelkader katselee, että mitäköhän tästä seuraa ja tästä voi nyt seurata kyllä aika kovakin tuomio. Tulee kyllä aika kova taklaus päähän ja katsotaanpa mikä on tuomio. Otetaan siihen Craig Smith ja Rolinek keskusteluun. Ja kohta sitten kuullaan, että tuliko tästä mitään. Vastaavanlainen tilanne vähän. Nyt ihan samanlainen oli tietysti se Shipachevin ja Jormakan tilanne silloin alkusarjaottelussa USA-Venäjä ja siitähän